tiimissä ovat Sakari Kalliomaa, Minna Sillankorva, Esa Saarenpää, Jukka Jalonen, Tomi Palmqvist ja Hannu Nevalainen. Ja sitten numerolla 19 tulee Mika Arpiainen, vuoden 85 A-ryhmässä Suomen mestaruuden ottanut toimitusjohtaja. Tapasin hänet tuossa ennen lähtöään, kertoili, että oikein pätkääkään ei ole pystynyt tuolla autolla vielä ajamaan missään olosuhteissa, mutta kaiken pitäisi olla kohdallaan, eikä tuota kokemusta nyt välttämättä tarvita etukäteen. Riittää, kun sitä saadaan itse kilpailun aikana, ja Mikalla on selkeästi sellainen ote tuohon käsittelyyn, että siinä mennään eikä meinata. Hänen vierellä on siellä Jorma Mustonen. Kun Mika on 38-vuotias, niin kartturi on sitten vuotta nuorempi, ja näin mennään yhteisin eväin ja leikataan tuo maalilinja. Mika Arpiainen, MG Metro 6R4, sylinteritilavuus on tasan 3 litraa, ja nämä autothan ovat siitä erikoisia, että näissä ei ole turboa lainkaan. Mika oli siis mukana kolmesti aikaisemmin täällä Jyväskylässä 83, 84, 85. Numero 20, Risto Buri, johtaa A-ryhmän SM:ää Suomen mestaruudesta. Hän on PM-pisteen sijaitulla 7. tilalla. Risto Buri, 29-vuotias. Hän oli kolmas hankirallissa tänä vuonna ja vuonna 1985 täällä Jyväskylässä 16. Hevosvoimia hän kertoo, että tuosta punaisesta vauhtimyllystä irtoaa liki 200, ja näillä välityksillä, mitä Jyväskylään on rakennettu, tarkalleen 190. Ja sitten kuvamme kertoo Kellokosken ihmemiehen Antero Laineen uudesta tehopesästä, autosta, joka on Mitsubishi Tario 2000 Turbo. Tämä on sellainen A-ryhmäläinen, joka tallina niin ikään on aika lailla valmis tulevaan vuoteen 87, ja kello tuli jälleen ruutua. Antero Laine kertoi tuossa hetket ennen lähtöä, että täällä taistellaan nyt nimenomaan A-ryhmän voitosta. Vain se merkitsee jotain, yleiskilpailu saa mennä menojaan. Tällä autolla siihen ei yllätä, mutta sen sijaan kyllä ylletään A-ryhmän kärkitaisteluun, ja Antsalla on kovat paukut piipussa. Hän on muun muassa voittanut Arktia-rallin vuonna 84, 85, 86, ja tuttu nimi suomalaisilla rallipoluilla ja aikanaan myöskin erittäin tuttu nimi tuolla rallycross-radoilla. Mutta aikamoinen ero tuohon jäi liki 0,5 minuuttia Markku Alenin aikaan. Se kertoo jo tulevaa vuottakin ajatellen, minkälaiset ovat nämä nopeuksien pudottamiset sitten kärkiautoista näihin A-ryhmäläisiin. Numero 23 on Minnan veli Mika Sillankorva. Hänen kartturinaan on siellä Veijo Vainio. Minna Sillankorva on yksi tunnetuimpia naiskuljettajia. Veli ei ole siskoaan pahempi, vaan taiteilee täällä kärkiryhmässä kilpailunumerolla 23. Mika Sillankorva. Hän on ollut viime vuonna täällä vuonna 1985 Jyväskylän suurajossa 15. Hän oli kuudes niin ikään viime vuonna, kun merittilistaa katsotaan Malskirallissa tuolla Lahdessa. Kartturina on siis Veijo Vainio, 39-vuotias kaveri. Ja Audi Quattro A1 on Mikan ajokki. Mika tunnetaan paitsi taitavana kilpailijana, hänet tunnetaan myöskin rohkeana kaatajana. Saa nähdä, minkälaisia kaatoja Mika tarjoaa. Toivomme kuitenkin, että matka menee hyvin tämänvuotisessa kilpailussa. Historia tuntee Mikalta montakin pikkupyllähdystä. Sitten seuraava auto on Esa Saarenpää. Hän ajaa numerolla 24. 24-vuotias, ja aika juoksee siinä hänellekin. Saamme varmasti aivan näillä hetkillä 10 kärkilistan tuohon aikojen perusteella, mikä on tilanne, kun 24 ensimmäistä kilpailijaa on ohittanut erikoiskua ykkösen tuolla Laajavuoren rinteillä. Laajavuorihan on varsin jyhkeä vuori täällä Keski-Suomen sydämessä. Sen ylimmällä kohdalla on hyppyrimäki, ja siltä puolelta tulee myöskin jytyuutinen mäkimiesten ihailijoille, nimittäin Matti Nykänen on kihlannut tiinansa. Sillä tavalla sitä mennään, ja se on yksi puheenaiheita täällä rallin ohessa Jyväskylässä. Ja näin ajaa numerolla 24 Esa Saarenpää,
tuo 24-vuotias myyntimies, kartturinaan Olavi Männistö. 39 vuotta, että siellä löytyy ikä ja kokemusta tuolla kartalukijan puolesta vähän enemmänkin. Hevosvoimia tuossa tykissä oli 200. Numero 25, Audeja riittää. Jälleen Audi Quattro A1 ja kilpailijana Pekka Rantakari. Kartturinaan Ilkka Rauniala. Hiät ovat suurin piirtein samaa rataa. Varsinainen ajaja kuljettaja 36-vuotias ja kartturi 35-vuotias. Ja näin sitten heidän ajolinjansa ja tyylinsä on havaittavissa täällä Laajavuoressa. Alkuiltapäivästä tai alkuillasta pelikellot näyttävät tällä hetkellä aikaa 18.46. Seuraava pätkä, eli urria, alkaa aivan näillä hetkillä, eli vajaan 10 minuutin kuluttua, ja todennäköistä on, että saamme ruutuun tämä erikoiskoe ykkösen parhaimmat ajat, josta voimme ponnistaa kenties eteenpäin jonkinnäköisin spekulaatioin ja arvailuin, miten tässä tätä kilpailua viedään läpi. Tyylikäs hyppy, näyttävä pieni pomppu, ja näyttäjänä meillä Martin Eriksson, 23-vuotias myyntimies Ruotsista, ja kartturina hänellä on Rolf Melleroth, 44-vuotias, niin ikään myyntimies. Ja kun katsotaan heidän menestystään, niin Ruotsin juniorimestari tältä kaudelta. Neljäs Hessenrallissa tuolla Saksan liittotasavallassa tänä vuonna. Ja tällä tavalla, ja heillä on sitten 90 Quattro. Näitä 90 Audeja on harvemmin nähty rallipoluilla, 80 ja sitten nuo jykevät Quattrot ovat tuttuja, mutta 90 tuo välivaihe on varsin tuntematon. Tosin se on täsmälleen samannäköinen kuin 80-kin, ja niin kuin näkyy, siellä on Simo valmiina. Onko joukko, hei? No, sä sait sitten auton järjestymään. Juh. Miltä tuntuu? No mitä, mukavaltahan tämä tuntuu. Miltä neliveto tuntuu ajaa? No en ole ajanut, kun tuon laivurin mäkikokeen, ne osaa vielä kertoa enempää. Mukava se on niin kuin alkuun. Onko sun kotikenttä etunäin, kun sä oot Jyväskylästä? Me haetaan Tampereen ralli nyt. Okei, lykkö tykö. Kiitti. Numero 27, ja hän on Sakari Kalliomaa. A-ryhmäläisten kärkimiehiä meillä täällä Suomessa. Ajokkina hänellä Audi 80 Quattro, ja hevosvoimia tästä myllystä löytyy tuo 200 ympäri pyöreästi. Punasinertävä kuin joulukuusi on tuo Sakari Kalliomaan sponsorimerkein teipattu auto. Ja näin hänkin sitten tuolla jo maalissa. Parhaimpia sijoituksia hänellä on. Hän oli kuudes hankirallissa tänä vuonna. Tapiola-rallissa toinen, viime vuonna Riihimäki-rallissa yhdeksäs, tänä vuonna ja tällä tavalla. Jyväskylän suurajoihin Sakari Kalliomaa on osallistunut aikaisemmin 4 kertaa, tämä on hänelle 5. yritys. Ja sitten mennään jo eteenpäin. VW Golf GTI, ensimmäinen tänä vuonna täällä Jyväskylän suurajoissa näissä kuvissa nähty. Ja ajajana on Teemu Tahko, 34-vuotias kilpaaja ja Monista ralleista tuttu. Täällä Jyväskylässäkin hän on peräti ollut jo 7 kertaa aiemmin, ja nyt sitten on 8. kerta menossa. Tällä tavalla VW Golf GTI ja Teemu Tahko. Kartalukijana on 28-vuotias Juha Repo. Näin Teemu Tahko siellä maalissa, ja odottelemme jännittyneenä tänne selostuspisteeseen myöskin tämän erikoiskokeen tuloksia, josta voimme kertoa, mikä on kärjen taistelu. Harri Väänänen, yhdeksi maailman nopeimmista taksikuskeista mainittu kilpaaja, ja hänellä on ajokkina perinteisesti hänelle tuttu Lada VFTS. Harrihan on ollut testaamassa tuolla Neuvostoliitossa myöskin nelivetoista Ladaa, mutta se ei kuulemma ole kovin kypsä lähiaikoina näille M-poluille. Ja nyt, arvoisa yleisö, meillä on kerrottavana kärkitaistelusta sen verran, että ensimmäisen kokeen nopein oli, niin kuin ruutukin kertoo, Markku Aleen, 2.15. Tarkka aika ruudussa on epävirallinen aika. Toinen, Timo Salonen, jaettulla tilalla myöskin Stig Blomqvist,
mutta jo 3 sekuntia perässä. Neljäntenä Kalle Grundel ja hänen rinnallaan samalla ajalla Mikael Eriksson. Ruotsalaisia on siellä siis Alenin ja Salosen jälkeen 3. Ja vasta 6:ntena on Juha Kankkunen. Ja kun katsotaan Blomqvistin, Grundelin ja Erikssonin aikaa, se on 2:20, 5 sekuntia hitaampi kuin Alenin aika. Juha Kankkunen on peräti sitten jo likimain 9 sekuntia jäljessä Alenista. Se on paljon se. Mutta Juha ottaa varman päälle tämän ensimmäisen pätkän. Katsotaan, kun Urrian tulokset tulevat sitten seuraavaan lähetykseemme, joka muuten alkaa TV2:ssa kello 20:20. Juha Kankkunen siis 6., mutta hän jakaa tilan yhdessä Per Eklundin ja Malcolm Wilsonin kanssa. Molemmat metrokuskit ovat siellä ja Harri Toivonen on heti perässä 9., eli metrot ovat, ja Mika Arpiainen vielä perään. 4 metroa samalla peräkkäin, tosin muutaman sekunnin eroin, mutta hienosti on heidän joukkueensa kasassa. Audit tulevat sitten, Timo Heinonen oli 11 nopein, Mika Sillankorva 12 nopein, Gunnar Pettersson 13 nopein, ja 14 tilan jakavat sitten Ingvar Carlsson ja Kenneth Eriksson. Antero Laine tuolla Mitsubishi Stranionilla on siellä sitten 16, Lasse Lampi 17, Sebastian Lindholm 18, ja tällä tavalla. Markku Alén siis otti nopeimman ajan täällä erikoiskokeella. 1 Laajavuoressa, pituutta 3,9 kilometriä, toisena Timo Salonen ja Juha Kankkunen, kun otetaan tuohon vielä nimenä mukaan, niin on hyvä todeta, että näiden 3 kaverin kesken todennäköisesti käydään tämänvuotisen suurajojen taistelu ja samalla myöskin taistelu maailmanmestaruudesta merkkikohtaisesti ja henkilökohtaisesti.